niin, morjesta, morjesta. Nyt on käyty turvatarkastuksessa ja odotellaan tässä konetta. Konelähtö on taittaa olla vielä pari tuntia näkyy olevan ja Turkkiin menossa Alaniaan. Kone on kuulemma ihan täällä. Hyvät ilmat, tietysti Suomessa olisi ollut aurinkopaista ja ensi viikolla oli vuonna 2-5. Sinne oli vuonna 34 ja 3-5 on pientä vesisaetta muutamalle päälle. Vai eihän vesi saa haettua mitta, kun lämmintä on, niin sehän vaan puhistaa ilmapiiriä. No niin, nytpä ollaan koneessa ja katsotaan milloin pääsee jo lähtemään. Laikas olla aika, vaan kaikki alkaa olla koneessa, niin eiköhän se kohta lähde nousta huristelemaan yläilmoja kohta. Viimeiset pannaan matkan laukkujaan tuolla. Ja lentokenttä, hei suli vei. No niin, morjesta, morjesta. Ollaan täällä Turkissa Alaniassa eka päivä. Ja maanantapäivä, niin että ei näppiä se mennä sitä kuplista eroon, vaikka oli Suomessa vai täällä. Niin kuin vanhaan kuplun tämä hiukoja vähän laitettua. Öljytynnyriä katolla näkyy olevan. Joo. Ensimmäisenä lomapäivänä tutustuimme lähiympäristöön ja vietimme aikaa uima-altaan äärellä matkan väsymyksestä rasittuneena. No niin, täällä alttarilla retkotellaan menemään. Yhdet kalliot on tempastu ja sillä lailla. Kaveri mennoo uija tämän. Äsken uidin 3 kertaa tämän alttaan yli, niin katsotaanpa nyt, se on tulossa tuossa. Näkyykö tuossa tullut parasta aikaa. Aurinkopa sitten nää. Yhden kerran jo kävi mutkan. Toinen kerta. Hyvin menee, on hyvät keuhut. 22 metriä sanot tähän yhteen putkeen tuo uin sukeltana, ettei päätä pinnan päälle nosta. Nyt jää puolitiehen. Hyvä homma kuitenkin. Norjalainen kaveri tämä on, ei meille yhteistä kieltä, vaan hyvin on juttuun tultu sormikielellä. Hyvinhän se meni kuitenkin. No niin. Norway, speaking from Norway. No niin, kyllä. Ja tässä on minun uimataitoni sitten. Hyvästi selvä päivä. Päivä ei ole vasta kuin puolissa. Seuraavana päivänä kävimme tutustumassa Alanian keskustaan ja sen tarjoamiin palveluihin. Lähettämme ennen syöntiä pikku aamulenkki tässä kävelemässä. Ja tässä on tämä tuosta 20 metriä tänne päin, niin kääntyy. En tätä katua vielä kävelykkä, niin mennään suoraan tämän katu tuonne merenrantaan kantaan. Tuon rakennuksen takana on meri, tietysti pitkä matka on tuonne kävellä, niin 8 lakkaa aamupala, niin sitä ennen käypi ihan semmoisen pienen lenkin, muutaman kilometrin lenki. Niin ja se eilisessä aamuna lähdin muutaman kilometrin lenkkiä kävelemään, mutta tuli käveltyä 6,5. Jos rehellisesti sanon, niin pikkasen olin eksyksissä, niin taksimieheltä kysyin sitten, että ja näytin puhelimesta kuvatta, missä hotellilla on, minne päin lähden tästä, niin hyvin toimeen tultiin. En osso englantia yhtä sormilla näyttelemällä ja silläkin. Kaveri neuvotien ja
kotia osasin. Kotia ja kotia, eli hotellille. No niin, tässäpä on semmonen, jossa on noita nalleja myynnissä. Retkottaa niitä joka paikassa. Joo, tässä on se, kun minä en tiedä mikä liikettä mä oikein on, vaan nalleja kyllä riittää. Saan nyt käydä täällä ihan täällä sisällä kahtomassa. Eihän tuo auki tämän jännikolla. Tämä on kahvipaikka. Enpäs tiedä mikä tapahtuma tiellä on, onko nämä poliisia vai mitä nämä mahtaa olla. Ei osaa tuota turkin kieltä, niin vaikkei sanoa. Siellä on valakkeja, kypärisiä miehiä seisomassa rivissä ja tässä on näitä toisia kaveria. En tiedä, onko nämä poliisia vai mitä nämä mahtaa olla. En tiedä, mikä tapahtuma tämä on, mutta siellä näkyy olevan liput puolitangossa. Turkin lippuja 3 kappaletta ja vaikkei sanoa, mitä miehiä nämä on. Ei tuskin nämä poliisia. Enpä ruppe arvailemaan. Ja seuraavaksi menimme aamiaiselle. Oho! On syömistä ihan joka hallu asti. Kaikki maailman herkut, mitä on mahdollista. Tässä on ensimmäinen pöytä menossa. Siirryttävä tuo jälkiruoka puolelle. Siinä on varmasti 10 erilaista herkkupalloa ja täytekakkuja oli. Jo yksi näkyy loppuinen, niin siinä on vielä jäljellä. Ja hedelmähylly tässä on. Ja syönin jälkeen menimme sitten jonkun ajan päästä Hamakseen taksilla, jossa oli koko vartalo hieronta ja sauna ja ihon kuorinta ja sen semmoista. Oikein hieno kokemus. Ei, on hyvin. Sato pärkälä. Ja nyt lähdettiin kohti hotellia. Minuuttia kesti hieronta ja siinä saunassa käynnit ja pesivät sienellä ja kuorivat iho- ja naamakuorinta ja kaikkea mitä siihen kuuluu. Vauhtia on kovasti. Tätä kappella kavulla niin parhaillaan taisi, ojoi nyt taisi tulla kolari, ei mitään. Kyllä teillä pojat osaa väestä, kun vain tuota tilanne vaattis. Siellä renkaat linnissä. Tuolla tulee autoja. Ei vielä keritty. Täällä saattaa tällä pääkavulla vauhti parrella nousta sattaan ja ajaa niin likellä toisen janta. Ei ole kuin muutaman metrin väliä aina tuossa. Tuosta näkyy tämä ilta alkaa hämärtyä. Siinä mopomiehet ajaa tuosta välistä sarhattu menemään vielä. Täällä on vähän silläkin on niinku osin välillä kilpa-ajuvattu tämä homma. Lähettää liikennevalnosta kaasupohjassa sitten, että kerittää. Ja pakkohan se on paljon autoja, niin koettu joutua itsekin, niin mikä vähän minnekin on menossa. No niin, nyt saavumme hotellille. Se oli semmonen reissu. Siellähän meni 2 tuntia kaiken kaikkiaan. Joo, kiitoksia, kiitoksia. Kiitos. No niin, ei muuta kuin vain. Kiitosta, kiitos. Hyvä. No niin, joo, hei hei. Joo, edessäpä näin oli käyvä melkoinen vahinko tuossa alttaalla, kun joku saksalainen mies, se oli varmaan joku, olisiko 80 hujakoinen, laski tuo liukumäen. Se syöksyi tuonne veen alle, vaan se ei päässyt sieltä poikki. Me tuossa makkailtiin tuossa, missä nuo 4 tuolia on, niin tuossa. Ja minä ajatellut, kun puhun, siinä oli
en muista mistä se kaveri oli, niin sen kanssa. Ja siinä oli norjalaispariskunta, se oli tuossa ihan vieressä, niin se nainen huomasi, että se ei pese veijalta poikkea, niin se hyppäsi tuonne alttaaseen ja pelasti sen. Se oli ihan, se olisi hukkuna varmaan niin siihen, vaan se, minä en ymmällä norjoa, enkä ruotsia, enkä englantia, mutta ne keskusteli ja selvitti se yksi pariskunta sitten, että ne, se mies ei osana uija ja meni laskemaan tuolta liukumäestä. Siinä oli käyvä huonosti. Tuossa he istuivat sitten ja kymmenkunta minuuttia ne taputteli hartioihin ja tuota, se ryki ja siitä se selvisi ja sieltä tuli sitten vaimo ja lapsia siihen varmaan ympärille ja lähtivät sitten pois. En tiedä miten kävi, että pitikö mennä lääkärissä käymään vai ei. Vaan huonosti oli käyvä, että ei pitäisi laskea tuommoisesta, jos ei jossain uija. Että semmoista. Kävisiköhän tuolla meressä vähän uimassa, näkisitte miten lämmintä vettä se. No niin, siitäpä ne laiva lähtö. Pikkuhiljaa menemään. Useampi näkääpi tuossa lekkeen, missä meillä hotelli, niin siinä rannassa tuota käypi. Ne ei ole hirveän kaukana, vaan kuitenkin siinä ajat muutaman saa metrin päähän suurin piirtein siitä. Ja eikä varmaan sattakaan metriä. Ja siinä hyppii sinne mereen ja syöpivät ja lähtevät on tullut tänne takaisin. Kappas vaan. Tieltähän löytyy tämmönen kuntosaliulukko. Tässä oli lenkillä käymässä, niin tuota kokkelepa noita laitteita vähän polokasta muutamaa parikymmentä minuuttia kaiken kaikkiaan. Niin se tämmössä heltteessä, kun on lämpötila noin 32-34 astetta, sillä välin vaihtelullinen päivän aikaa, niin on mukava polokasta vähän ulkona eikä anna sisätilossa vaan. Ja ollut muuten niin oikein mukava reissu. Ruoka on ollut mahdottoman hyvää tällä hotellilla ja missä oltuna ja henkilökunta on oikein ystävällistä ja palvelualtista. Tää kaikki on pelana kyllä niin sanotusti vimpan päälle. Ja maisemat on ihania ja kahtelo tuossa ja kaikin puolin kaikki on pelana niin kuin pitää. Ihan viimeisen päälle kyllä ollut reissu. Ja nähtävyyksiä on käyty jonkun verran kahtelemassa. Mutta ei nyt hirveän paljon heltteillä kehto lähteä kävelemään. Mutta kuitenkin aina joka päivä jotta pientä aina uutta tullut tuohon. Ja ollut paikallista väestöä tässä meidän hotellin likellä, vaikka ei ole merenrantaa kuin noin 400 metriä ja keskustaan 800 metriä, niin siitä nähden niin tämä on vähän niin kuin keskellä tuota niin kuin paikallista asutusta. Ympärillä on kerrostaloja ja taitaa olla omakotitaloja joettaa tuossa. Ja hirveän rauhallinen paikka. No niin, ei muuta kuin tervepä vaan tuosta. Olipa oikein mukava viikko Alaniassa Turkissa käydä viime viikolla. Kaikki pelasi viimeisen päälle. Niin sanotusti vimpan päälle. Ilmat oli oikein mainiot. 33-34 oli lämpötila. Ja meri-ilmasto, niin ei se välttämättä kuuma ollut. Niin ihan semmoinen sopiva meikäläiselle. Jotkut tietysti ei tykännyt niin lämpimästä, mutta mulle kävi oikein niin hyvästi. Ja sitten tässä välissä pitää tuota sanoa terveiset. Muun muassa tuonne Tuuriin, Pudasjärvelle ja Ouluun. Ja muistaakseni Kittilästä oli muutama pariskunta. Näille kaikille pariskunnille ja myös muille. Oli kyllä mukavana iltasella rupatella ja tuttua iskeä teidän kanssa. Se on just tuommoinen reissussa elämän suola, kun saapi nauraa ja röhistä jonnin joutavata välillä. Vaan myös tietysti asiaa ja maailmaa parantaa. Ei muuta kuin kiitos vaan hyvästä seurasta. Ja pitää katsoa milloin seuraavan kerran lähtö ajelemaan tuonne saapi nähdä keväällä. Englanti on hieno paikka, jos siellä tulisi käytyä, vaan se on sitten, jos on sitä aikaa. Katsotaan, mikä on tilanne. Tilatkaa kanava, peukuttakaa
ja ollaan kuulolla tässä taas jonkun muun filmin parissa. Ja näköstellään. Ei muuta kuin se on morjesta. Tuleeko auto? Oho, sehän saa mua pätkät. Ja panahan jarru, että jos takana olisi tullut auto, niin se olisi mennyt keolla. Nyt katsotaan, tuleeko autoja. No ei. Joo. No. Joo.